Sun ja Irin välillä vaikuttaa olevan vähän kireä tunnelma. Musta tuntuu, että mä räjähdän kohta. Okei. No, haluaisitko sä kertoa, että mitä on oikein tapahtunut? Se olisikin vuosisadan uutinen, että ylipäätänsä meidän välillä tapahtuisi jotain. Mitä sä tarkoitat? No, eikä sä ole kiinnostunut ihan kaikesta muusta kuin musta. Siinä vaan, missä mainitaan. Pitäisikö sun vastata? Ei. Iiristäkö sä eilen halusit puhua? Siitä. Ja meistä. Meillä on juteltu pitkä aikaa. Ehkä me ollaan vähän vältelty toisiamme. Joo, meniks vastaan? Mä en haluaisi pilata meidän välejä.